Tervetuloa tähän ottamien jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Loppulukemat tänään. Typpi HPK 1-3 lähdetään valmentajien kommenttikierrokselle. Voittajajoukkueen HPK:sta päävalmentaja Harri Rinne. Joo, niin todella iloinen nyt, että pystyttiin pelaamaan 60 minuuttia semmoista peliä, mitä ollaan tässä kaivaa montakin kierrosta. Ja siellä oli kenttätasapaino ja muutenkin harmoninen esitys ja koko joukko oli sitoutunut tuohon noin. Sitten kävi vähän onnikin, niin kyllä täytyy olla tyytyväinen. Tämä oli ylivoimaisesti meidän paras peli siis moneen kuukauteen. Mä tarvitaan koko peli, kolme erää tässä näin ja sitten kenttäkoostumukset on elänyt aivan liikaa. Mutta tämä tuntuu siltä, että pystytään ainakin seuraava peli toivon mukaan jatkaa täällä koostumuksella. Tietenkin meillä on haaveena edelleen se kuudes sija siellä. Mutta se nyt vaatii, että pitää vähintään voittaa tuo viimeinen peli ja ehkä sitten katseet kääntyy Jyppiin. Kiitos. Kiitoksia. Sitten kotijoukkueen Jyppi-järjestelmä. Joo, onnittelut HPK:lle. On täysin samaa mieltä, että kerho oli ainakin meille ihan hyvä ja olihan se muutenkin hyvä. Että ensimmäinen erä oli meidän etsikkoaika, mutta sitten ei pystytty tai ei tehty sitä avausmaalia, vaan sen teki kerho ja sitten se ohjaus peliä. Kyllä nyt tämän kierroksen tuloksista näkee, että kaikki ne joukkueet, joilla on oikea tarve niin ottaa pisteitä, taisi jotain pisteitä jokainen ottaa. Ja se on haastava tilanne tietenkin meille oli, että valmentajan kannan vastuun siitä, että jos joukkue ei ole virittynyt oikealle kanavalle, että siitä tänään oli mun mielestä meidän pelissä kysymys, että se oli liian sekavaa sen takia, että se keskittyminen ei ollut sitä tasoa, kun se on tässä ollut. Mutta se nyt ei ota kyllä kerhoa, myös pitänyt olla ihan parhaimmillaan tänään, että me ollaan sitten voitettu. Mutta meille ehkä, tai saatiin just se mikä ansaittiin, että se on inhimillisiä piirteitä tämmöisessä kotipeleissä lukella. Kiitoksia. Kysymyksiä valmentajille. Harri, tuossa meidän peli oli puhetta, kuinka viime aikoina teillä on ollut hankaluksia kysyä pelisuunnitelmissa ja muuta, mutta tänään taas ollaan aika lailla, että ne suunnitellut asiat toteutuu. No kyllä se niin on ja on meillä ollut hyviä pelejä tässä. Esimerkiksi Kärppiä vastaan aika erittäinkin hyvä peli, mutta kun ei ole tehty maaleja, niin se on ollut niin kauheita. Ja sen takia tämä Riston mainitsema ensimmäinen maali oli kyllä meille sellainen elintärkeä, että se antoi uskoa siihen, että kyllä nyt ollaan oikealla rattailla, oikealla tiellä tässä näin. Mutta ei tästä nyt hattua ilmaan sen enempää kannata heittää, mutta totta kai se tuli hyvään paikkaan nyt, että lähestytään. Saattaa olla, että pelataan jo lauantain, sunnuntain tärkeitä pelejä, vieläkin tärkeimpiä pelejä, niin tämä on kyllä erinomaista valmistautumista sitä ajatellen. Risto, sinä pelin mittaan nähtiin ketjuvaihtoja ynnä muuta sytyttämiskeinoja. Mitä kaikkia keinoja voidaan käyttää ja käytettiin, että pystytään palauttamaan joukkue sinne jytkielellä sanottuna ytimeen? No nythän oli paras keino tuli lopussa sitten viimeiselle kymmenelle, kun ei tehty mitään. Mutta kaikki ne. Siinä saattiin nainen kahti ja vehtiin Jenis hatusta ja pari korttia ihasta, mutta ei auttanut mitään. Sitten kun ei tehty mitään, niin sitten rupesi taas pelipuun. Kyllähän peli oli niinku, se oli meidän hyökkäyspelin ongelma oli tänään. Meillä ei ollut hyökkäyspeliä oikeastaan sitten. Silloin kun peli ratkaistiin, niin meillä ei ollut ollenkaan. Että jos ei ole hyökkäyspeliä, niin
sitten yleensä jossakin päin sitä pelataan, sitten sitä pelataan siellä omassa meillä päin. Että se toinen erä oli se, missä meillä ei ollut ollenkaan hyökkäystä. Niin siitä näki sen. Sitten tuli ääripuuri sen 0-3 jälkeen ja sitten meillä oli hyökkäyspeli. Se oli niin kuin paras rytmistä meidän pelaamista. Että kyllä sen näkee siitäkin, että pelataan puolitoista erää eikä ansaita yhtään. Ja ei ollut edes lähellä, meille vastustajalle olisi kuulunut viheltään jäämään. Niin silloin ei ole mitään uhkaa, ei ole riittävää uhkaa. Mutta tämä on ihan, niin kuin sanoin, että tämä on, ei päästy siihen tunteeseen, mikä on toisaalta ymmärrettävä ja mun mielestä ihan hyväkin, että me nähtiin tämä, että mistä se hyvä peli koostuu. Sitä pian luulen, että pelkkä paikalla olo riittää pisteisiin. Lisää kysymyksiä. Rintiel sanoi, että nyt vasta oli paketti koossa. Mikä siinä nyt on ollut sitä hajalla? Missä ne narut on ollut? Mikä takia se ei ollut peli koossa? Mä en tiedä, kuinka tämä toiminta on seurannut meidän tilannetta. Mä en ole kaikki ehtinyt tuon Hämeen. Okei. No se. Mutta tietysti monia syitä siinä on, mutta ehkä suurimmat syyt oli siinä, että tuli pientä vaihtuvuutta. Meidän kolme aika isoa pelaajaa niin lähti tuosta pois, Arsi Piispasen loukkaantuminen meidän materiaalissa sentteriosastolla, joka pelaa ylivoimaa, alivoimaa, tasavoimaa. Ja se oli suuri rako tuli siinä poikkeamaan. Samaan aikaan sitten meni Niko Nieminen ja Miikka Männikkö, mutta eihän näistä saa sanoa valmentajan, kun se on itkua ja sen muista. Mutta nyt todettiin, että samoihin aikoihin rupesi niin kuin valahtaa tämä meidän pelaaminen. Toki me saatiin uusia pelaajia siihen tilalle, mutta se ei ole. Mielestäni se on nyt nämä viime viikot, ehkä viime viikko on ollut semmoinen, että on löytänyt niin kuin tätä ja istunut tähän meidän joukkueeseen. Kyllä siinä on ollut ihan selkeä myös semmoinen, että eipä olla saatu parasta itsestämme irti, että yritetty on, mutta ei ole. Siellä on monia eri asioita. Samaan aikaan ylivoimapeli ei ole toiminut. Alivoima, joka on ollut koko kauden aika hyvää, rupesi repsahtaa, että kyllä siellä niitä syitä löytyy. Miten sitten Risto puhuu tuosta, että hyökkäyspeli ei ollut ollenkaan. Onko nyt on yksi testi vielä jäljellä ennen kuin alkaa loppupeli, niin entäs puolustus, onko parit löytynyt? Ei ole vielä mitään lukkoon playoffia varten, että kyllä tässä niin, eikä testit alkaa meille niin ensi viikon perjantaina, että sitten se testi on tässä leikissä. Onko valmentajille muita kysymyksiä? Ellei niin, kiitoksia valmentajille, hyvää kotimatkaa HV-puolelle. Kiitos. Me jatkamme tilaisuutta kahden hyppelaajan kanssa, eli Juha-Pekka Hytönen ja Kalle Kaijunmaa liittyvät seuraan ihan tuota pikaa. Jatketaan tilaisuutta lähdetään matkaan Kalle Kaijunmaasta tänään. Lukemat 1-3 HPK, minkälainen analyysi pelistä? Aika tasaista kamppailua ja HPK pelasta näin fiksusti, että aika simppeliä lätkää pelasivat täällä. Ei oikein päästy kiinni, kun sitä on monesti päästy hyvin ja sitä kautta ei oikein päästy hyökkään. Siinäpä ne sitten oikeastaan olikin. Kuitenkin loppupuolella vähän lohtua sulle kauden toinen maali ja tähän otteluun Jypin ensin. Joo. Okei, ei kutella sitä sen enempää. On sitten JP kommentit pelissä. Kerran ansaitsi pisteet, että ei ollut kyllä tänään kovin hyviä, että ei saatu oikein mitään kiekon kanssa aikaiseksi ja oli huono rytmi, että heitettiin paljon Lassilalle kiekkoja ja niiden, tai vastustajalla toimitaan aika hyvin se veskari ja paki yhteistyö, että ei päästy kyllä päätykiekkoa ei ollenkaan kiinni.
varmaan vähän ajatukset on jo tulevassa ja valitettavasti se näkyy tänään paljon. No, tämä ei kuitenkaan poista, että tämä kausi runkosarjassa kotipeleissä ennätysmäisen hyvä. Onko siihen löydettävissä jotain yhtenäistä syytä ylitse muuta? No kyllä, yksi iso syy on se, että tän illan kaltaisia pelejä niin on ollut meillä äärimmäisen vähän, että loistavia tai hyviä pelejä on ollut tosi paljon joukossa ja ollaan saatu piettyä kyllä tosi pienessä se määrä, että ollaan pelattu niin huono peli. Se oikeastaan kuitenkin tässä tahtotaan pitkää sarjaa ja pelataan kolmesti viikossa ja tässä nyt taitaa kohta puoli vuotta olla sitä tästä pelistä. Nyt kun katsotaan noita, mitä ollaan tässä puolen vuoden aikana saavutettu, niin on noja hienoja numeroita, mutta kyllä sieltä löytyy se, että meidän tekeminen on ollut koko ajan kovalla tasolla. Että ei olla jääty mihinkään tappioputkiin ja ollaan tosiaan niin saatu piettyä tosi pienessä ne meidän huolotilat. Sitten lisää kysymyksiä pelaajia. Kalle, tämän sarjasijoitus on tietenkin selvää joukkueella. Mitä sä koet tänään? Oliko sellainen syvä lataus kohdilla ja keskittyminen pelissä? No, ei kai sitä voi valehdella. Kyllähän se nyt vaikuttaa totta kai, että runkosarja on periaatteessa niin sillä lailla me ollaan pelattu todella hienosti ja voitettu se. Niin kyllähän se vaikuttaa totta kai jonkun verran lataukseen sitä aiheuttaa koko peliin. Valmennuksen keino ainakin yksi on se, että ketjuja voidaan vaihtaa tuossa keskipeliä sitä kautta kohta herättää, mutta minkälaisia keinoja kapteenilla yrittää herättää joku keskipeliä? No samanlaisia oikeastaan kuin muillakin, että kyllähän se ei paljon auta, vaikka siellä puhutaan asioista, että tehtäisiin niitä niin kuin sovitaan. Kyllä se ainut mikä merkitsee on se, että miten asiat tekee siellä kaukalossa. Ja se on ainut vaihtoehtoista, mikä itselläkin on siihen vaikuttamiseen. Menee sinne kaukaloon ja tekee asioita niin kuin sovittaa ja tekee ne mahdollisimman hyviä. Totta kai me puhutaan pelin aikana siitä, mitä pitää parantaa ja vaaditaan sitä toisilta, mutta aika tyhjää se on, jos ei itse pysty sitä toteuttamaan. Olisiko sellainen oikea suhtautumistapa joukkueella tähän tappioon, joka oli nyt oppimiskokemus? No, toivotaan, että ei ole ikinä kiva hävitä ja kyllä se aina pitää harmittaa, että ei pääse sille tasolle, mille me haluttiin. Kyllä me kuitenkin olisi tänään haluttu pelata hyvää peliä voittaa tätä. Se pitää ymmärtää, että ei pystytty siihen, mitä tavoiteltiin ja siihen pitää olla aina pettynyt, mutta ei nyt onneksi vielä menetetty tällä hävillä mitään. Ja oliko muita kysymyksiä? Ellei niin, tämän kauden runkosarjan viimeinen lehdistötilaisuuskin on sitten maalissaan ja seuraavan kerran ääntä täältä huoneesta viikon päästä perjantaina ja silloin ollaankin jo pudotuspelihengessä. Kaikille oikein hyvää illan jatkoa.